No niin, terve vaan kaikille. Meikäläinen olisi Jari Koskela. Me pelataan tällä kertaa Slytherin ja niin kuin huomaatte, niin on tullut uusia skinejä, muutamia tänne. Ja näköjään muuta, nyt mitä mä huomasin, ellei se on vaan tällä alueella, niin on paljon enemmän näitä pieniä palleroitakin täällä. Joo, ja niin. What? Mitä ihmettä tossa tapahtui? Toi vaan meni niinku päin, mutta ei siitä tullut silti mitään. No. Hei, ja käykää nyt ihmeessä katsoa Papana Naasin semmonen Beam Boost LED haaste video. On meidän tullut semmonen uusi. Joo, Caps Lock ei ole enää käytössä. Hyvä huomio. No niin, ja nyt täytyy odotella vähän aikaa. Joten, niin. No niin. Palataan jälleen kerran tänne matojen ihmeelliseen maailmaan. Ja nyt mainokset pois. Mikä? Siisti. No niin. Joo. Niin, 10 tilan spesiaali lähestyy ja myös kesäloman spesiaali lähestyy. No okei, mä teen todennäköisesti samaan. Toivottavasti tulee 10 tilaa ja silloin, jos sinä päivänä mennessä kun koulu loppuu, jos ei silloin vielä ole koulut loppuun, jos ei silloin 10 tilaa spesiaali, niin ei 10 tilaa spesiaali muuten tule. Tulee vasta 15 tilaa spessu. Joo. Niin ja mä en oo ihan varma sanoinko mä tässä videossa vai yhdessä toisessa, koska mulla meni vähän sinä niin vikaan kaikki tälleen näin. Mä en pistä sitä YouTubeen. Niin että kannattaa käydä katsoa Papana Naasin Beam Boost LED haaste, oliko se 15 tilaaja spessu. Ja niin. Se on mielestäni aika hyvä. No. Laitetaan vielä vähän paremmin. Noin. Ja nyt mennään taas matojen maailmaan. Apua! Otan sitä keltainen mato nyt. Jäis
kuoleman portaille. Siis menisi taivaan portilla tai kuolisi, ihan sama. Mä vähän sekoilin. No okei, ja huomasin se kyllä. Ja nyt mä sekoilen vielä enemmän. Sekoilua. Ronnie the Gamer. No! Ruotsalaiset, älkää viekö mun palleroita. Mitä ihmettä? Noin. Ja nyt mennään sitten tänne. Eikö mä halua mennä keskellä, koska siellä on kaikki parhaimmat apajat. No 22 tonnia. On toi ykkönen. No. Niin ja mä kysyn vieläkin, että tiedättekö että miten pystyy tekemään tai laittaa YouTubeen yli 15 minuuttisia videoita? Kun mä en pysty. Tässä keskipaikasta on tullut tylsä paikka. Ei tää muuten olekaan niin kauhean tylsä paikka. No niin. Tästä videosta tulee vähän lyhyempi kuin muista videoista. No okei. Kiitos, että katsoitte ja niin edelleen. Niin, joo, kyllä. Joo, heippa.